Intohimoiset tekijät ja oma leipomo, sitä se houkutus on. Houkutus on tosi tarina rohkeudesta, uskosta unelmiin ja sellaisesta perinteiden kunnioittamisesta. Unelmat tarkoittaa sitä, että halutaan koko ajan mennä jotain kohti, jotain uutta. Me halutaan jatkuvasti testata uusia juttuja. Me ei haluta välttämättä seurata trendejä. Me halutaan mahdollisesti luoda niitä. Me halutaan olla edelläkävijöitä ja vähän semmoisia suunnannäyttäjiä. Mansikat on loppu. Tarvittaisiin kakkuja. Niin on meilläkin vähän loppu, mutta on täällä vielä jotakin. Ja tiedätkö mitä? No. Nämä on luomumansikoita. No niin, vielä parempi. Perinteinen kunnioitus tarkoittaa sitä, että me tehdään kaikki aivan niin kuin jokainen tekee kotona. Me käytetään aitoja raaka-aineita, kaikki leivotaan näissä samoissa tiloissa. Ne tulee tuoreena muutaman minuutin päästä leivonnasta tuohon tiskiin. Rohkeus, se on meillä sitä, että ensinnäkin jokainen saa olla just sellainen kuin on. Meillä on talo täynnä tosi innovatiivisia ja intohimoisia tekijöitä. Houkutushan jo sanana viestii tämmöisestä asiasta, jota on vaikea vastustaa. Meillä se voi olla vastustamattomia makuja, tunnelmaa, semmoista rentoa ilmapiiriä. Sehän on hieno paikka. Siellä on ihmisen hyvä olla. Sieltä saa ensiluokkaisen leivoksen. Elämyksellisyys. No, minun mielestä se niin kun näkyy meidän asiakaspalvelussa. Just se, että se niin kun on semmoista omanlaistaan jokaisella persoonallista. Tai se persona saa niin kun näkyä siinä palvelussa. Ja tässä oli teille. Sulle oli tuo mansikka raparperijäätee ja tuolta cappuccino. Ole hyvä. Mikä yhdistää kaikkia meidän kahviloita? Iloisuus, innovatiivisuus, sydämellä tekeminen, aurinkoinen asiakaspalvelu, laadukkuus, huumori, sitä unohtamatta. On laktoositonta vettä. Meillä ei ole pelkkää ruokien reseptiikkaa, vaan minun mielestä meillä on palvelureseptiikka. Palvelureseptiikkaan kuuluu sellaisia ainesosia kuin laadukkuus, elämyksellisyys, lämpö, rentous. Se on meillä kyllä semmoinen vuosien kehitystyön tulos. Sitä ei voi ostaa, se täytyy ansaita. Jos meillä olisi oikein sellainen kliseinen mainoslause, niin se voisi kuulua näin, että astu sisään houkutukseen ja anna meidän hurmata sinut. Lupaamme, että meiltä saat aina parasta.